Seuraavana aiheena on hevosenlannan hyötykäyttö lannoitevalmisteena ja sen, mitä tässä näitä erilaisia, lähinnä nyt sitten biokaasutukseen liittyviä voimalaitosratkaisuja on tänne Jokimaan suuntaan pohtinut ja mitä itse numeroista ymmärrän, niin koko ajan on vahvistunut se tunne, että sille tavaralle, joka sieltä toisesta päästä tulee sitten, niin sillekin todennäköisesti joku hintalappu pitää olla, jotta se investointi saadaan kannattamaan ja siinä mielessä on mielenkiintoinen aihe, miten sitä hevosenlantaa lannoitevalmisteena voidaan käyttää ja siitä tulee kertoa Merja Torniainen Evirasta. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Eli tuun tosiaan tuolta Helsingin toimipisteestä Evirasta ja työskentelen siellä tämmössä lannoitteiden turvallisuus- ja laatujaostossa. Piti ihan luntata. Meillä on organisaation muutos tapahtunut tuossa puolisen vuotta sitten ja tuli niin monimutkaisia nimiä noille meidän jaostoille ja osastoille, että ei meinaa pysyä mielessä. Meitä tosiaan työskentelee siellä 5 henkilöä ja meidän tehtävä on taata se, että meillä on markkinoilla sellaisia lannoitevalmisteita, että ne on kaikille turvallisia käyttää. Ja meidän työhön kuuluu se, että me ohjeistetaan ja opastetaan sitten toimijoita, miten sitä lantaa tulisi tai mitä tahansa nyt biohajoavaa materiaalia käsitellä, jotta se olisi sitten hyödynnettävissä lannoitteena. Ja tänään nyt on tarkoitus sit kertoa teille tästä hevosenlannan hyödyntämisestä lannoitevalmisteena, eli milloin ja millaiset vaatimukset sitä sitten koskevat. Mä itse asiassa ajattelin aloittaa tämän jutun siitä, että milloin sitä toiminnasta ei ole ilmoitusvelvollisuutta meille Eviraan. Eli silloin, kun sitä tuotetta käyttää itse siellä tilalla, oli se sitten ihan sellaisenaan se hevosenlanta käytössä tai sitten käsiteltynä, eli kompostoituna tai biokaasulaitoksen läpikäyneenä mädätysjäännöksenä. Ilmoitusvelvollisuutta ei myöskään silloin ole, kun sitä luovuttaa toiselle tilalle. Sitä voi myös luovuttaa irtotavarana kuluttajille suoraan sieltä tilalta, ihan vastikkeetta tai sitten myydä sitä sieltä, mutta sen pitää olla tosiaan irtotavaraa. Tai sitten voi antaa raaka-aineeksi semmoiselle, joka siitä sitten jatkojalostaa lannoitevalmisteen. Tässä luovutuksessa on semmoinen pointti kuitenkin, että se lanta ei saa sisältää mitään vakavan tartuntataudin leviämisriskiä, eli siellä tilalla ei saa silloin olla mitään eläintautia silloin meneillään. Ja nyt tuossa hukkakaarasta oli kyse tuossa äskeisessäkin, niin siellä tilalla ei saa olla todettu hukkakaura, missä nämä hevoset sitten on. Mutta silloin, kun puhutaan tuotteistamisesta, niin silloin tulee tämä ilmoitusvelvollisuus meille Eviraan. Mikä sitten on tuote? Tuotehan on yleensä sama, että se on valmistettu tiettyjen kriteereiden mukaisesti. Ja se, joka ostaa tuotteen, niin sillä on tietyt odotukset siltä tuotteelta. Eli sen tulee vastata jotain semmoista, mihin käyttötarkoitukseen hän sen haluaa ostaa. Näin on myös sitten tämän lannoitevalmisteen osalta, joka on myös tuote. Ja meillä on ihan lainsäädännössä tämmöisiä yleisiä vaatimuksia, mitä tuotteille, lannoitetuotteille on. Eli sen on ensinnäkin oltava sellaista, että sillä on lannoitevaikutusta tai maan rakennetta parantavaa vaikutusta. Sen on oltava tasalaatuista ja sen käyttötarkoitukseen soveltuvaa, mihin se on ostettu. Ja se ei saa aiheuttaa haittaa niille kasveille, joita siellä sitten viljellään, ei myöskään ihmisille, eläimille tai ympäristölle. Meillä on Suomessa tällainen tyyppinimiluettelo, kansallinen tyyppinimiluettelo, jossa on mainittu kaikki nämä lannoitetuotteet, mitä meillä saa olla markkinoilla, tyyppinimittäin. Mä oon tähän poiminut muutaman tyyppinimeen sieltä tyyppinimiluettelosta, joilla esimerkiksi tästä hevosenlannasta valmistettuja tuotteita meillä voisi olla markkinoilla. Tuossa on nyt esimerkinomaisesti maanparannuskomposti, lantaseos, kompostimulta,
joka on semmoista, johon on esimerkiksi sekoitettu tuohon maanparannuskompostin sekaan jotain muita maa-aineksia. Sitten biokaasulaitoksesta saatava mädätysjäännös, tai sitten voi olla kuivattuja tuotteita, kuivaraetta tai kuivaa jauhetta. Tyyppinimien nimille on saatettu antaa siellä jotain tämmöisiä valmistusvaatimuksia tai niiden ominaisuuksille jotain vaatimuksia. Ne on sitten siellä tyyppinimiluettelon puolella. Sitten kun toimija päättää alkaa tuotteistamaan sitä tuotetta, niin silloin hänen tulee olla meihin yhteydessä. Eli Eviralta tulee hakea sille toiminnalle käytännössä lupaa. Siitä toiminnasta tehdään tällainen elinkeinoilmoituksen aloitusilmoitus ja sen perusteella merkitään toiminta rekisteriin. Ja tätä rekisteriä pidetään meillä Evirassa yllä, se on julkinen rekisteri ja siellä on kaikki meillä Suomessa lannoitevalmisteita markkinoivat tai valmistavat toimijat. Ja sitten kun valmistetaan orgaanista lannoitevalmistetta, jota tämä hevosenlantakin nyt sitten olisi siinä niin se vaatisi myös laitoshyväksyntää, jossa sitten käydään tarkemmin läpi sitä, että mitä siltä vaaditaan sitten siltä käsittelyltä. Meillä on kaikilla toimijoilla omavalvontavelvoite, ja tämä omavalvonta tarkoittaa sitä, että toimija itse valvoo sitä toimintaa siten, että se valmistusprosessi on sellainen, että se täyttää ne vaatimukset ja myös se lopputuote, jota hän markkinoi, niin ominaisuuksiltaan sitä, mitä hän lupaa. Ja toki kun joku sitten sen tuotteen ostaa, hän haluaa tietää, mitä hän ostaa, eli siinä on laadittava tuoteseloste. Tästä tuoteselosteesta käy ilmi se, kuka sen tuotteen on valmistanut, mitä se tuote on, eli siinä on tyyppinimi. Mitkä on sen tuotteen ominaisuudet, eli esimerkiksi ne ravinnepitoisuudet just. Sen lisäksi siinä tulee käyttöohje, eli mihin se tuote on tarkoitettu, minkälaiseen käyttöön. Meillä on tällä hetkellä rekisterissä noin 10 toimijaa, jotka pelkästään käsittelee hevosenlantaa tuotteeksi. Sen lisäksi meillä on noin 20 toimijaa, jotka vastaanottaa yhtenä raaka-aineena hevosenlantaa sinne prosessiin. Juu, kysy vaan. Joo. Elikkä meidän lupakäytäntö on semmoinen, että se on valmistusmäärän mukainen. Meillä on 3 eri maksuluokkaa, joista olikohan se 2000 tonnia, jos alle sen tuottaa, niin sitten on se pienin maksuluokka. Nyt mulle jo, että me voidaan katsoa se hinnasto vielä erikseen. Mä veikkaisin, että se on jotain 400 euroa se lupa. Tästä tuotteistamisesta mä näkisin, että tuotteella on aina vähän niin kuin semmoinen korkeampi arvo sen ostajan silmissä kuin ihan pelkällä lannalla. Että sille on tehty jotain myös, että on päästy siihen lopputulokseen, että sen ominaisuudet on selkeästi paremmat. Ja mä kohta kerron, mitä ominaisuuksia sillä tuotteella käytännössä, kun se on käsitelty oikein, niin tulisi olla, jota myös sitten voi niin kuin käyttää yhtenä niin kuin siinä markkinoinnissa.
Niin. Joo, no luomuhan on yksi, mihin niin kun on kysyntää näille tämän tyyppisille orgaanisille lannoitteille. Että, mutta niin kuin tuossa jo aluksi kerroin, niin jos ihan sitä pelkkää lantaa luovuttaa, niin siihen hän ei tarvi meiltä mitään lupaa. Tai se voi olla myös kompostoitua tavaraa, jos se luovuttaa, jos ei sitä vaan markkinoi tuotteena, vaan se on kompostoitua lantaa, mutta sitä ei ole sen kummemmin tuotteistettu. Jos mennään sitten näihin valmistuksen vaatimuksiin. Tässä oli tosi mahtava tämä Lahden ammattikorkeakoulun video siitä rumpukompostoinnista. Siinä oli hyvin tuotu esille myös tämä tuotteistaminen sana. Kun myös se Talli Jussilla olisi varmaan ihan aihetta pohtia, että näistä varmaan saisi hyviä tuotteita näistä, mitkä on käynyt sen kompostointiprosessin läpi. Eli meillä on oikeastaan nämä vaatimukset sen mukaan määräytyy, onko ne markkinat meillä Suomessa vai onko ne sitten laajemmat markkinat. Meillä Suomessa markkinoilla olevilla tuotteilla niin noudatetaan kansallista lainsäädäntöä. Ja silloin meillä on katsottu, että sen prosessin tulee olla semmoinen, että siinä taudin aiheuttajat vähenee. Sekä sitten taas palaamme tähän hukkakaurannan rikkakasvinsiemenet tuhoutuu. Mun täytyy varmaan nyt itse käydä läpi tätä hukkakaura-asiaa myös tuolla meidän päässä, että ollaanko me jälkijunassa tässä vai miksi tätä aina korostetaan myös täällä lainsäädäntöpuolella. On katsottu, että kun kompostointiprosessissa tuo lämpötila nousee yli 50, niin silloin päästään näihin vaatimuksiin. Jos puhutaan sitten biokaasulaitoksista, niin käsittely voi olla termofiilinen tai mesofiilinen, mutta on mahdollista, että esimerkiksi tuon mesofiilisen prosessin jälkeen vaaditaan vielä jatkokäsittelyä, että nämä vaatimukset täyttyy. Mesofiilisessä on sen verran alhaisempi tuo käsittelylämpötila. Sitten voidaan myös käyttää lämpökuivausta. Siinä on vaatimuksena se, että kosteuspitoisuus ei saa siinä lopputuotteessa olla yli 10%. Kansalliset hygieniavaatimukset meillä on semmoista, että siellä tuotteessa ei saa olla salmonella ja sitten tämmöinen suolistoperäisten bakteerien määrää indikoiva E. coli-bakteeri, niin sen enimmäismäärä saa olla siellä toi 1000 pesäkettä muodostavaa yksikköä grammassa. Nyt jos joku sit oikein innostuu ja päättää sitten laajemmin alkaa markkinoimaan näitä omia tuotteitaan ihan EU-alueelle muualle, niin silloin meillä tulee voimaan sivutuotelainsäädäntö, jota on noudatettava. Tämä sivutuotelainsäädäntö on annettu siksi, että halutaan tällä EU-jäsenmaiden välillä estää eläintautien leviäminen. Ja tästä johtuen myös nämä käsittelyvaatimukset on ihan selkeästi tiukemmat. Eli siellä on toi vähintään 70 astetta saavutettava keskeytyksettä tunnin ajan ja silloin on kyseessä suljettu prosessi. Tämä voidaan myös validoida jollekin muulle menetelmälle, eli käytetään jotain muuta tai aikaa, mutta silloin siellä on osoitettava se tämmöisen indikaattoriorganismin avulla se, että päästään näihin samoihin. Tähän samaan lopputulokseen, mikä tällä tiukemmalla vaatimuksella. Hygieniavaatimukset on käytännössä aivan samat kuin meillä kansallisesti, mutta sit sen lisäksi voidaan edellyttää tämmöisten itiöitä muodostavien bakteerien määrän vähenemisen osoittamista. Tässä on nyt hyvin tiivistetysti nämä meidän lannoitevalmisteille asetetut vaatimukset. Mä oon koonnut tuohon sen kaiken lainsäädännön. Evira.fi-sivuilta löytyy sitten tarkemmin tietoa siitä, mitä markkinoinnista ja mitä lannoitevalmisteen valmistuksesta on niin kuin säädetty. Ja nyt jos ei täällä tule kysymyksiä mieleen, niin sitten tuosta lannoitevalvonta@evira.fi-sähköpostiosoitteesta voi saada lisää vastauksia. Mieltä askarrettaviin kysymyksiä voi laittaa ihan minulle suoraan merja.torniainen@evira.fi-sähköpostiosoitteeseen myös kysymyksiä. Kiitoksia. Kiitos Merjalle. Kysymyksiä?
Kukaan ei ole valmiina vielä tuotteistamaan omaa lantaansa. Jounilla on. Äkkiseltä näytti, että ilmoitusta ei tarvitse tehdä kovinkaan monessa asiassa, mitä teki hevosenlannalle. Siinä vaiheessa, kun rupesi vaan tekemään siitä parempaa tuotetta kuin se hevosenlanta sinänsä on, niin tarvii sen tavallaan sen luvan tai ilmoitus. Ymmärsikö oikein? Noin äkkiseltään kyllä, mutta mä kerroin tämän nyt hyvin tässä tälle pelkistetysti. Et toki me sitten huomioidaan aina, jos sinne otetaan paljon sinne tilalle jotain ulkopuolista. Et nyt mä lähinnä puhuin siitä, että on hevostila, joka itse käsittelee niitä omia lantojaan, mutta voi olla myös tällainen rinki, jossa on useampia tiloja ja sitten se lopputuote käytetään tavallaan sen ringin sisällä. Mutta sitten jos otetaan ulkopuolelta, sitten aletaan ottamaan muita raaka-ainekomponentteja, niin silloinhan se tilanne monimutkaistuu ja silloin täytyy miettiä se luvituskuvio sitten lähinnä sen mukaan, minkälaisia ne muut raaka-ainekomponentit on ja mihin se lopputuote tulee käyttöön. Mutta näin yksinkertaisuudessaan niin ei tarvi ilmoitusta, jos se tapahtuu siellä hyvin tilakeskeisesti se asia. Sä sanoit, että 10 toimia, joilla oli pelkästään hevosenlanta, joka tekisi tuotetta. Noin, ja 20 sellaista, jossa on yksi raaka-aine. Niin vaikuttaa siltä, että se on sellainen isomman toimijan juttu, että ei välttämättä hevostallilla ole, vai onko siellä sellaisia hevostallitoimijoita, niin isoja keskittymiä, joilla on joku tuotteistuslaitos siellä, josta se tuottaa jotain tuotetta. Ja onko se niin kuin hevostallilliselle kannattavaa tuotteista jotain tuotetta, vai kannattaako vaan pitää se hevosenlantana ja sitten, niin kuin sitten hankkiutu siellä eroon tavalla tai toisella? No nämä noin 10 toimijaa on kyllä semmoisia aika pieniä toimijoita. Näistä ainakin 2 pakkaa myös. Ja yleensä ne on isompia toimijoita, jotka sitten vastaanottaa sen yhtenä raaka-ainekomponentin. Kyllä mä näkisin, että nämä on niin kuin kaikki tämmöisiä. No näistä on muutama semmoinen, joka kerää hevostalleilta ja sitten eli tällä jatkojalostaja on kyseessä. Eli hakee useammalta hevostallilta tuotetta ja sitten, tai niin kuin lantaa ja sitten tuotteistaa sen. Mutta on meillä ihan pari talliakin, jotka itse jopa pakkaa. Ihan nopeasti, eli talli Jussista, siitä tulee ulos tuotetta, voisi ajatella, vai onko se vielä hevosenlantaa ulos tullut komposti? No tutkitaan asiaa, onko se tuote vai onko se, niin joo, eli jos se halutaan tuotteistaa, niin näin äkkiseltään lämpötilavaatimukset näyttäisi ihan hyvin täyttyvän, mutta toki pitää tietää, mitä se sitten on ominaisuuksiltaan se tuote, mikä sieltä on saatavilla. Hyvä, kiitoksia. Mennään ohjelmassa eteenpäin.